sä oot epäillyt aina niin ja... Vähän epäillyt. Tällä nyt meitä nauhoitat tässä vaiheessa, niin toi nyt vähän epäreilu, mutta täällä otat tästä niinku kuvan meistä. Ja... 16 vuotta mä oon. Pitäisikö noin ottaa noin läpi? Lilja on nyt aika todella kuuma. Tässä on näin, joo, nyt kun on näin. Sitten täällä on hankalaa. Niin